Suomen Cupin välierää on päättynyt Kokkolan keskuskentällä numeroihin 2-3 ja aloitellaan lehdistötilaisuus. Ilveksen päävalmentaja antaa kommentti. Jarkko Visso, ole hyvä. Kiitos. Totta kai, niin kuin molemmat valmentajat puhuivat ennen peliä, että tämmöisen ottelun ainoa tavoite on voittaa se ja tavallaan ei niin väliä. Aloitettiin mun mielestä peli ihan hyvin, vaikka ollaan 2-0 häviöllä, niin en mä nähnyt semmoisia merkkejä, että me olisi niin kuin ansaittu olla 2-0 tai häviöllä tai usko olisi loppunut. Ja se oli tosi tärkeä se maali siihen ennen taukoa ja se oli aika helppo maali, mikä me loppujen lopuksi saatiin. Sen jälkeen oli aika helppo valmistaa poikia toiseen jaksoon, kertoa tarinaa muutaman vuoden takaa, muistella hyviä hetkiä. Me aloitettiin toinenkin jakso tosi hyvin, mutta sitten KPV pelasi hyvin semmoisen 55-80 minuuttia, mutta sitten se rupesi olemaan niin kuin vähän niin kuin sellaisesta, molemmat oli aika puhki, molemmat me oltiin tehty hirveä työ, he oli taistellut myöskin, niin saatiin muutama hyvä pallo oikealle alueelle ja eihän tuommoista niin kuin loppua voi käsikirjoittaa muuta kuin urheilussa tai jalkapallossa. Et tiedän miltä kollegas tuntuu ja varmaan harmittaa, mutta minua ei harmita, että se meidän uskon tekemiseen on tällä hetkellä niin vahva, että mennään vaikka sitten läpi, jos ei ohi päästä. Niin, eli ennen peliä oli yksi päästetty maali, nyt kuitenkin jokunen siihen tuli, niin mitä siitä puolustamisesta, onko siitä sulla kommentteja? No, se on tilastomiehille hyvä, että on vähän kirjoitettavaa, me tiedostetaan mitä niistä tapahtuu, että ensimmäinen hävitään, voitetaan ykköspallo, hävitään kakkonen ja sitten sijoitutaan väärin ja hieno viimeistely. Toinen maali taas puolestaan, niin puolustaa erikoistellinen hyvin ja sitten vähän epäonnistui pallo käteen, vapari, joka olisi todennäköisesti mennyt ohi muuttaa suuntaan, niin näitä tulee fudiksessa ja kaudessa on paljon maaleja, niin eihän niille mitään voi. Okei, kiitos Jarkko Vissa, annetaan siitä mikkiä sitten Jarmo Korhoselle. Jarmo, ole hyvä. No joo, mitäpä tähän sanoo? Mitäpä tähän sanoo, mutta kun lähellä, mutta silti niin kaukana, ei tästä niinku pystynyt mitään muuta tarinoimaan ja se, että jos oli ennen tätä peliä, että me unohdettiin se liigahetkeksi ja keskityttiin tähän peliin nyt on niinku sit se ajatukset on silleen, että meidän pitää tämä tästä päästä yli, maanantai tulee nopeasti, IFK tulee tuohon, niin se on nyt tässä niin kuin se seuraava projekti, että tästä vaan niin kuin pitää niin kuin kaivaa itsensä taas joukkueena taas esille ja olla maanantaina valmiina, mutta kyllähän se niin kuin sapettaahan se tietenkin, eihän siitä niin kuin ole kiinni, mutta joku on sanonut, että jalkapallo on ihmeellistä ja noin viime hetken maalit, Ilves on aikaisemminkin osoittanut, että se on sitkeä ja se on noussut aikaisemminkin. Ja minkä sä teet tuollaisen Alamylmään pommille, kun se lähtee, niin minkä sä teet? Ainoa tietenkin voi miettiä, että oliko siinä jotain tehtävissä, ettei sitä vapari olisi koskaan tullut. En mä pysty enempää sanoa. Eiköhän se riitä. Maanantaina kohti Veikkausliigaa. Kiitoksia molemmat valmentajat. Pelin jälkeen janon sammuttaa Oluthuone Huisman.